Lamminpää hautausmäen vasemmalle, siirryimme Ylöjärvelle ja Ylöjärven vuorentaustan harjua kiipeämme ylöspäin ja toivotamme kaikille ylöjärveläisille niin vuorentaustassa kuin muuallakin sekä Ylöjärven liitettyyn Kuruun hyvää joulua. Näissä maisemissa, valkoisissa maisemissa, valkoisen lumen päällystämänä, varokaa liukkaita kelejä, pitäkää turvaetäisyydet ja muistakaa, jouluun on aina vähän aikaa, mutta muistakaa ottaa ajoissa yhteyttä mieluummin lokakuun lopussa, marraskuun puolella, jotta pukkipalvelumme pystyy palvelemaan teitä antoisasti, ajoissa, asiantuntevasti ja muutenkin kaikki olosuhteet huomioon ottaen. Olemme nyt vuorentaustan harjulla ja toivomme, että myös ensi vuonna vuorentaustan pukkipalvelu pystyy olemaan teidän apunanne vuorentaustassa, Ylöjärvellä ynnä muissa keskustataajama-alueilla. Pahoittelemme etukäteen, mikäli ihan takakyliin ei pääse pukkipalvelumme teidän avuksenne. Oikein hyvää valkoista joulua toivoo tamperelainen savuton raitis joulupukki.